Oli ostettu tällainen Dewalt yhteensopiva pulttipyssy, kiinalainen tietenkin, niin 55 €. Ei ole kyllä paha hinta. Eli tossa on niinku aito rukari Dewaltilta. Ja sitten tähän vehkeeseen käy niinku tää sama akku. Tuhat newtonia on niinku voimaa, että ihan hyvä. Sitten on 0,5 tuuman tää holkkikiinnitys. Ja eihän tässä nyt sit oikeastaan muuta kuin eteen ja taakke, eli ei puutu pakkikaan. Kävin tuossa kokeilemassa jo ulkona autoa, niin kyllä lähtee niinku pultit irti, että ei ollut kyllä mitään heikkoa. Kyllä lähtee. LED-valo löytyy. Sekin on jopa aika hyvin suunnattu, että sitten on tällainen ripustuskoukku. En ole kyllä muuta löytänyt, mikä on Dewaltille yhteen sopiva, niin kuin, että sama akku käy niin kuin molempiin. Jees. Ja 55 €, niin ei voi olla totta, että alle 300 ei kyllä vastaavaa saa mistään.